olisi kyllä uskonut ahdistakaan, että niin kiva, ja sanoiko ne vielä peräti älykäs kaveri, että se teatterikouluun. Ja mä ajattelin, että mitähän se tarkoittaa. Sitä ennen mä olin hakenut Helsinkiin teatterikouluun, mutta mä en päässyt kokeisiinkaan. Mä olin 24 täyttänyt. Mä olin liian vanha, mä lähetin sinne sitten, tai pyysin sieltä ne paperit takaisin, että mä pyrin niillä Tampereen yliopiston näyttelijäkurssille. Ja kirjoitin sinne saatteeksi, että ihmettelen, että iän perusteella diskriminoidaan. Diskriminoidaan, josta en etsi semmoisenkin hienon sanan. Oppilaita tai pääsykokelaita, että haluaisin tulla edes kokeisiin näytille. Pääsin kokeisiin näytille ja sitten kuinka ollakaan onnekkaasti sitten pääsin sisään. Meitä oli pari sataa pyrkiä, meitä valittiin 18, silleen 69. Mun rehtorini Parkanon yhteiskoulussa, jossa kävin keskikoulun, sanoi, että Ahti, minä sanon sinulle, älä jätä kynttilääsi vakan alle. Se oli mulle semmoinen sysäys. Mä mietin, että mitähän se tarkoittaa, kynttilä vakan alla. Ja sitten vähitellen se on auennut. Että sitä se tietysti tarkoittaa, että jos on talenttia tai lahjakkuutta tai jotakin oivallusta, osata jotakin, niin sitä kannattaa kehittää. Ja sitä yritän sitten terottaa kaikille muillekin. Houkutella sitä varovasti esiin vielä enemmän ja enemmän. Ettei tapahtuisi sitten niin kuin mulle siellä Parkanossa tapahtui, että mä menin täysin lukkoon jonkun esitystilanteen jälkeen tai esitystilanteessa, kun en muistanutkaan laulun sanoja. Tuli täydellinen blackout. Niin sitten kun päästiin välitunnille, niin siellähän oli yläluokkien poikakuoro heti vastaanottamassa, että jokinenkin se yritti laulaa, mutta eihän siitä mitään tullut. Ja sen jälkeen mä menin niin kipsiin moneksi vuodeksi, oikeastaan vasta teatterikoulussa vähitellen se alkoi murentua, mutta sieltä jäi semmoinen hurja joku vamma, pieni tai iso vamma tuonne syvälle sielunmaisemaan ja mielenmaisemaan, että jokaisessa esityksessä tunnen kyllä enemmän tai vähemmän jännitystä. Jälleen vanha virstanpylväs väistyi Uutukaisen tieltä. Luomakunnan kruunu ylväs pohtii, mitä näistä mieltä. Kellä meistä menee hyvin? Hurja semmoinen puute olemassa menneisyydessä, että mä en ole pystynyt olemaan niin sellainen isä, joka olisi ollut aina paikalla ja läsnä, koska työ vei miestä. Vaimon kanssa, jonka kanssa on eletty 42 vuotta, niin siinä on ollut aikamoista vilskettä ja värinää ja vauhtia, vaarallisia tilanteita. Nyt yllättyy, kun monta kertaa, että tuommoinen kaveri on tässä nyt kulkenut vierellä 42 vuotta. Piilossa olevista harrastuksista joku kirjoittaminen on noussut aika lailla esiin. Sitä on äärettömän hauskaa ja todella niin kuin jännittävä tehdä, koska ei koskaan tiedä, mitä sieltä alkaa syntyä. Mistä eväs huomenissa? Mistä lapsillemme töitä? Missä pohjan pakkasissa surkein polo viettää öitä? Paras rooli, mikä tällä hetkellä, mitä saa näytellä, on vaarin rooli. Ja siinä on tehtävää. Siinä saa miettiä, miten on parhaiten esimerkkinä tuleville sukupolville ja miten voi auttaa niiden tietä eteenpäin. Kuinka saa olla vielä tarpeellinen. Että vaikka on eläkkeellä, niin ei kyllä tule mieleen kysyä itseltään, että olenko tarpeellinen, mitä mä tekisin. Joka päivälle löytyy kyllä puuhaa ja tehtävää. Maailmaa vain valmiiksi, tuskin huomennakaan saan. Siksi nämä huolet jaan.